olen saanut ensimmäisen palautuksen ja se voi tulla näkyviin monella eri tavalla riippuen asetuksista. Menen nyt tähän tehtävään ja arviointiin. Ja tässä näen ne työt, jotka on minulle palautettu. Avaan mallitiedoston ja näen, mitä oppilas on vastannut tähän kokeeseen tai tehtävään. Voin halutessani lisätä tähän kommentteja. Voin siirtyä seuraavaan tehtävään tästä kohdasta. Kun olen valmis, voin julkaista tämän arvioinnin. Ja kaikki nämä voi viedä Excel-taulukkoon, josta näen kaikki arvioinnit.